Muito legal. Olha. Oravakurkki tuolta puuraosta. Kato tuolta oravasta. Tuosta. Niin, sieltä oravakurkki. Nyt putsataan, tarvitaan kaikki lumi. Paikkausverkkiä tarvitaan, no. Muuten me mennään aivan lysyyn. Kyllä. Seuraava. Siellä! Oh, vau! Hei, täytyy ottaa kuvaatti! Pitäisikö kuvaakin ottaa? Siinä oli niin paljon lumi. Kuva oli hyvä. Ei tässä tuossa mitään. Haluaisitko sinä tästä tämmöisen joulurun? Ole hyvä ja hyvää joulua. Käykää konttaamassa toivomustunnelin läpi. Ja muistakaa miettiä samalla sitä lahjatoivetta. Lie vaikka pukkikin korvatunturilta kuuluu. Hiljaa mielessä mietit lahjatoivetta. Mene vain. Mene vaan. Mä en miettinyt yhtään. Niin on mennyt pukki nukkumaan ja kenkänsä jätti tuonne portahille kuivumaan, niin lupas saa lahjoja, jonka lähtiä viemään. Kertokaa, koska tuolla näyttää. No heippa, mikä sinun nimi on? Joel. Joel, panna leima Joelin kirjeeseen ja siinä on se säkki, mihin sä voit sitten sen puolta. Noin. Haluatko lähettää pukille terveisiä sähköpostiin vielä? Joo. No. Mitä sä laitat? No peleitä. Peleitä vielä sitten. No niin. Hyvää tonttu. Paitsi hyvää onnea, niin tontut saattavat tuoda tavaroita yöllisiltä retkistä. Hyviä ja jauhoja, aitoihin halkoja, halkopinoihin ja joskus oikeaa rahaa. Hyvää tonttu. Paitsi hyvää onnea, niin tontut saattavat tuoda tavaroita yöllisiltä retkistä. Hyviä ja jauhoja, aitoihin halkoja, halkopinoihin ja joskus oikeaa rahaa. Isänän kattua. Mennään tuonne mennä.